kuolemaa. No voidaan kuvaa sun video sun puolesta, älä huoli. Miten tää kuuluu aloittaa? Me ollaan täällä, täällä on Vuveli Puhveli. Moi. Ja meillä on myös Natgor. Ja Natgorista tulee tänään tosi söpö maid ja musta tulee tosi söpö femboy, poika ja näin edespäin. Eikö mä tehdä susta anime-tyttöä? En mä muista. Okei. Okay. Ihan sama, kunhan mä kärsin. Kyllä. Pistetään meikit naamaan, se on ihan vitu hirveet, mutta on meikattu varmaan 3 kertaa ja mikään ei vituta enempää, se tuntuu ihan hirveältä, niin sen takia Natgor saa mennä ensin. Haluut sä laittaa maidmekon päälle? Siis Natgorilla oli aikaisemmin maidmekko, kun me oltiin laivalla. Mä vein mun kissan korvat, vittu. Sit siellä oli joku äijä, se oli silleen, että okei, Natgor, sä saat vittu 20, jos saatat ton mekon pois. Sit Natgor ottaa sen pois päältä. Sä äijä vittu otti sen ja heitti sen mereen. Sit vielä se ei ikinä antanut niitä rahoja. Ja sit toinen konteksti, miksi mulla ylipäätään oli se päällä laivallaan, koska Kalis antoi mulle 50 siitä, että mä pidän sitä illan päällä. Sit seuraavat päivät, aina kun mä kävin röökillä, sieltä tuli joku vastaan. Onks sä se maid-tyyppi? Mitä? Näytä se. Täällä. Täällä on meille mekko sulle. Wow. Vittu, susta tulee kaunis. Mä en fact checkannu, mutta mulla on niinku muistikuva, että Upi olisi joskus käyttänyt jotain samankaltaista mekkoa. Onko ehdottomasti fakta? Joo, okei, okay, mahtavaa. No pistä päälle vittu. No niin, morjens. Moikka. Kuuma, jos sulla on molemmat. Kyllä mä suosittelisin ehkä, että joo. Mutta tietenkin, miten sä oot eniten comfortablea sen mukaan? Kaikkien tiikereiden tapaan Bengalin tiikerikin metsästää yksin. Se luottaa taktiikkaansa. Vaanii, hyökkää ja tapa. Cool. Älä vittu kuva. Ai vittu, että se on kaunis. Tota kun pääsis. No, mitkä fiilikset? Joo, tässä sitä ollaan taas jo. Vittu. Tilatkaa ja kattokaa loppuun, niin mäkin saan palkkaa tästä sit. Silleen niinku, että mä saan hernekeittoa tai jotain. Jep. Jos tää video saa 100 000 katselukertaa, niin mä ostan Natgorille 20 purkkiä hernekeittoa. Oho! Sulle mulla ei oo häntää, mut koska mulle tarpeeksi kuminauhoja. Kyllä, koska sillä se häntä on kiinni. Mut laitetaan sulle korvat täältä, koska nää sopii tähän mekkoon tosi hyvin. Se paljastui, millä se häntä on kiinni. Saakin, koska sulle mulla on häntä, niin sä saat henkilökohtaisesti kokea sen. Iskiut. Ja jos sä haluut, tää on optional, mutta sopis tähän se ei oo optional. Hyvin. Sun on pakko pistää se. Mitä vittua? Älä laita liian kireellä. Noni, ai saatana. Oh my god! Hei! Täbä! Siinä on mikkikin. Se on ihan huurussa. Ei, Vasabi, ei. Ei, nyt mä enää vittu näin ulos. Täällä on meidän illan toinen uhri, Jusu. Hyvää päivää. Kyllä, ja sitten täällä on meidän ensimmäinen uhrimme. Sano miau. Miau vittu. Miau moment. Täällä no niin, siellä tulee vähän aloitteluja. No niin, hyvä Natgor, hienosti. Hyvä Natgor. Mietin niitä hernekeittoja. Mut tosiaan, sanotaan kaikki uvu. 3, 2, 1. No niin, sieltä hieno uvu. Te ette pääse helpolta nää. Tää on tää TikTok live grind, näin se toimii. Näin se toimii. Mä vaan niinku gatekeepaan kontenttiin näillä, kunnes ne antaa mulle se, mitä mä haluan. Vähän glitteriä. Mä tykkään itse tosi paljon tästä sävystä. Tehdään sulle tällainen pieni highlight tänne nenään, niin tulee söpö nenä. Minullakin on tätä samaa minun nenässäni, niin se kiiltää. Ja sitten poskiin vähän laitetaan täältä. Ihana Natgor. Onko Jusu ok? Kerro mulle. Ei, et sä nyt. Kyllä sulla on kaikki ok, kaikki on ok. Jep, kaikki on tosi hyvin. Kyllä. Mä vaan save Jusu, entä mä? Jep, ei Natgoria tarvii seivaa, se on täällä omasta tahosta. Oikeesti on vaan tosi köyhä, mä hyväks käytän sitä, että sillä ei oo rahaa. Tää on Kelan syytä, mä en joutuisi. Jep, Kelan syy, vittu, Petteri Orpon hallitus, tää on sun syy. Jep, mitä takia mä joudun tähän? Mä joudun laittaa noi tolleen, niin ne ei oo vähän kasvoja.
kuivu eyelineri. Eyelineri on aina kuulemma ihan vitun vaikea tehdä. Jep. En kyllä itse osaisi myöskään piirtää suoraa viivaa, niin mä en yhtään judge tästä asiasta. Olisiko se nyt parempi? Avaa. Oi, onpa se kaunis. Se on välttävä, mutta ehkä se menee. Siis oikeasti tälleen pääsee naisten suosioon, mä lupaan teille. Te menette johonkin ja annatte niiden meikkaa teijät. No näin ihan hypeissä asiasta. Sit se on vaan semmoinen niinku akuutti tunti kidutusta. Voinko mä kysyä, että onko tää se syy, miksi sut on aiemmin meikattu? Joo. Okei. Okay. No siis. Ehkä se on se, mitä välttää. Jos ei sitä kato läheltä, niin sehän on aika hyvä, eikö ole? Tätä saattaa sit mennä vähän silmään, mutta se on tuskaa. It is what it is. Toi on tosi positiivista. Joo, tässä on tämmöistä glitteriä. Tätä saattaa vähän mennä silmään, mutta... Jes, mä rakastan mikromuovia. Siinä on meidän ensimmäinen uhrimme valmis. Onko tää teidän mielestä fresh? Upea. Siis mä oon samaa mieltä. Natkoisikin huomaa, että on taas luvattu liikaa. Jem. Katumma, tää niinku tilanne alkaa tässä niinku valkenee. Mut kato, nyt sä joudut olemaan noin meikit päälle ja venaa mua. Niin se on niinku se niinku rangaistus. En tiedä mistä sua rankaistaan, mutta se on jotain mitä sä oot tehnyt edellisessä elämässä. Karma. Jep, karma. No Jumala on kyllä rankassu mua viime aikoina aika paljon, kun mä internetissä pakotin sitä vähän aikaa, että Jumala on kuollut ja sit mulla alkoi vaan käymään pahoja asioita. Mä en tiedä onko sillä joku konnektio, mut niinku... Jumala pyysi mua tekemään tämän. Kyllä, Jumala puhui minulle viime yönä ja sanoi, että tee tälleen, että kyllä. On se kaunis. Kyllä. Kiitos, chief, kiitos. Paitsi, ei kun mä unohdin, miten mä voin olla näin tyhmä? Ripsari. Mitä sä repeet siellä takana? Ei tässä ole täs mitään naurettavaa. Mistä toikin meikä? No pää, no niin! Kameramiehen vuoro, eikö näin? 3, 2, 1. Oho! Jee! Toi on Mikki Mutella part 2. Mä oon pahoillani, mä aloitin sen Mikki Mutella jutu. Onko näin? Oo, mä tein siitä semmosen videon silloin aikanaan. Mä raidasin ihmisiä ja sanoin Mikki Mutella. Mä oon syy sun kaikkeen tuskaan. Mut ne tekee sitä mulle kanssa. Ne ei tuu ikin lopettaa sitä. Voi ei. Jos oletko vankina? En oo. Ei oo. Sit sä pääset kokemaan uvuilun. Minkä tyyppisiä meikkejä sulla on aiemmin tehty? Mä vittu tiedä. Mulla on ollut se ihmeen siipi kyllä. Viivat silmissä, mut en mä tiedä. Ja sit mulla on ollut silmissä kans väriistä, luomiväriä. Okei. Sä olet kokenut kaiken. Jep, ja sit mulla taivutettiin ripset silmiin. Joo. Mut se on ihan hirveä, siihen mä en suostu enää. Okei, sit ei tehdä sitä. Mä kelasin, että jos se tehtäis, niin sä voisit tehdä sen ite, mut juu, sitä ei oo pakko tehdä. Niin mulle ehdotettiin viimeisenä, mut se on silti ihan vitu hirveetä. Noin, on se söpö. Mä voisin myös yrittää katsoa tätä sun kameraa, että mä teen ehkä sinnekin päin jotain näitä vaiheita. Koska mä koko ajan teen vaan niinku TikTok-liveä ja ei se haittaa, mä oon kattonut tonne koko ajan. Mä oon kuiskaillut tähän mikkiin salaisuuksia. Mhm. Pääset kuulemaan ne videolla sitten. Okei. Pouls. Tehkää musta ylpeitä chatti, please. Pouls. Joo. Toi on se tunne, kun meikkiin menee sun silmään. No kun ei se ole vieläkään täydellinen. En mä voi olla näin paskaa. Kaikkea sitä tekee satakoneesta. Niin, kaikkea sitä tekee rahaneesta. Söpö. Mä oon tehnyt tän aiemmin ilmaiseksi, niin tää on niin. Ihan fine. Balls. Koska minulla on myös sinulle peruukki. Me ei tarvita wig-cappia selkeästi, koska sulla on niin lyhyet hiukset. Meillä on sulle täällä nämä minun klassiset pinkit kissankorvat, kyllä. Miau. Sitten meillä on häntä. Me laitetaan tämä kuminauhalla kiinni, koska milläs mullakaan. Mä pilaan teidän nää niin kuin mielikuvitukset. Tää ei välttis hameenalta hirveen hyvin tuu, että se pitää laittaa ehkä silleen hameen päälle tälleen. Hameen? Sä annoit mulle vapaat kädet. Ja koska tossa on basically mun ainut meinomekko käytössä, niin kyllä. Mulla on täällä piruukki. Tällainen. No huh. Hienoo. Eikö olekin? On äärimmäisen hienoa. Mä eilen tätä stylasin ja grindasin, että nyt sen pitäisi olla erittäin valmis sinulle. Ja sitten meillä on tää ihan sairaan hieno huppari.
katsokaa tätä. Tämä on jossain TikTokissa pari kertaa näkynyt, mutta ei ihan tarpeeksi. Niin mennään tällä. Ja tässä on sulle hame. Mulla on erittäin upeat polvisukat sulle, mistä sä ehdottomasti tuut tykkäämään. Ahe, gao, polvisukat. Kattokaa niitä. Nää on upeat. Mut onkin tavattu. Mä olen juuressa. Auttakaa mua. Mä kuolen ennen, mä kuolen. No niin, sieltä tulee paljastus. Olenko mä nyt kaunis? Oh my god. Mä kuvaan. Miau. Miau. Se on hieno, siis toi huppari on ihan liian hieno sun päällä. Miau, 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 miau. Vittu. Tässä on tosi häväisty olo. Outfit reveal. No. Heikki kysyi kauan meidän stuntti jatkuu. Tosiaan nyt meillä on nää päällä. Musta tuli siis tosi kaunis. Natgor nyt vittu tänne. Tänne sieltä. Natgor nyt vittu Kiisu tänne. Gang. Siin mene silleen alaspäin. Mä mautan kaikki känny ympäri alaspäin. Kissojen kaverikuva. Se on helvetin hyvä. Yeah. Nyt se on tehty. Nyt mä voin ottaa nää pois päältä. Enkä mä kaunis chattis. Mä sor pääs, kertokaa kommenteissa. Kumpi on kauniimpi? Mut älkää puko liikaa totta, koska mä tiedän, mä tuun häviin kuitenkin tän. Antakaa mullekin pari sääliääntä, please. Miau. Miau. Mä. Oko, uvut kameralle. Okei. Uvu. Jee! Yeah! Joo, tilatkaa jos tilasitte ja tykätkää jos tykätytyttää. Ja silleen, näin. Kyllä! Certified uvu moment!